Teettäpäs ilta. Vähän rupaattelua tähän näin. Semmonen tuli tuossa muuten mieleen aikaisemmin. Kommentoitin juttu, kun on. Kun kommentoitin YouTube. Niin. Sehän on muuten loppu sen aika pien osa. Joka on niinku kommentoivis videota, että se on semmonen ihan pikkurillin kokoinen. Niin jos miettii katsojia noin, niin ei siinä kaikki kommentit ole. Eihän nyt läheskään periaatteessa, kun... No mitä vittua minä nyt selitän. Niin. Joskus on ollut semmosia, niin kuin, että saattanut sitten kommentoida, että on kahtonut 2 vuotta sinun videot ja sitten on vasta kommentoinut jotain. Niin suuri osahan on semmoista niin kuin hiljaisia semmosia, että ne kahtoo vaan ne videot. Juuri sinä saatat olla yksi niistä, joka vain katsot. Ja sinä et sano yhtään mitään. Mutta se on ihan hyvä juttu minusta. Et sanokkaan. Kun minusta periaatteessa minä olen ajatellut niin. Ei periaatteessa tarvitsisi koko kommentointi edes olla. Olemassakaan. Että... Minusta se on ihan paras, kun katsoja ja kahtoispa sen videon ja sillä silleen. Sitä ei olisi ollenkaan sitä kommentointia. Voisi se ottaa pieltä pois, kun pystyyhän se ottamaan. Vittu, koko paska. Sitten ei pysty kukaan sanomaan pärisemmän mitään. Siinäkin on se, että kun niihin pitää noista vastailemaan näin. No, olko nyt se kommentointi siellä. Ihan vitun sama. Hyväksynnän takanahan mulla ne muuten niin on, että pituutta aina niitä, kun pitää satuna rätkätä niihin kanssa. Opipahan siitä ne turhat pärinät vittu. Jos ei olisi hyväksynnässä takana, niin se on semmonen sekasortu se kommenttikenttä, että ei sitä tulisi voi vittua. Ei sitten yhtään mitään. Sittenhän on kyselty noita mielipidevideoita. Kyllä minä suotan tehdä mielipidevideoita, kyllä, mutta kyllä minä tien niin. Voisi ihan heti kärkkiä, vaikka sen tehdään niin huumeista ja puoli kakkosen. Voisi sitä russatella vähän, laittaa rusinat rasahta lemmaa, että niitä sop helposti paskamyrsky. Niistit ruppee sillä sitten pärisemmin. Niistä minä otan, sen jos minä tiedän, niin minä otan suoraan kommentin pois pientä. Siihen pidee ota. Koska ei sinne tule mitään muuta kuin niistit tullut sanomaan, että Snoopy Dogg on polttanut kannabista sen ja sen verran ja 200 jonttia päivässä ja blää blää blää. Ja sitten on toinen, että joku tullut sanomaan, että minä olen polttanut 15 vuotta kannabista ja minä en ole yhtään hidas. Mutta, siinäpä nyt piksi mutta. Mistä se itse tietää, että se on hidas? Ei ole hidas. Onko se kaveri kertonut, joka on käyttänyt kansan viimeiset 15 vuotta, niin sanonut, että Pertti, sinä et ole yhtään hidas, enkä minä ole Mauri. Minä nyt kommentoin tänne, minä en ole yhtään hidas. Ohoi. Niin. Kyllä minä tiedän, minä tein ihan vittuillessa on siitä kakkososan sitä huumehommasta, kun se niin paljon aiheuttaa pärin, että ihan vittuillessa on tiedän. Oon minä sen verran vittumainen kyllä, että varmaan tiedän. On se kyllä niin... En nyt sano se enempää tuohon, mutta kyllä minä aion tehdä se. Toinen on sitten niin... No uskonnot on kanssa vähän semmonen siinä ja siinä, että... Uskonnosta jos mennään puhumaan, niin saattaa hyvin äkkiä myrskyn nousta, mutta... Se ei tämmöinen voi sen verran nyt sanoa, että kuten niitä, jos miettii uskontoja, niin niitä on vaikka mitä. Niin eikä tulla nyt tulla
taivaalla, jos sillä on, niin sillä on yksi Jumala jossa. Mutta ei sillä nyt vittu montaakin mitään ole. Ei vittu, ei sillä nyt voi olla, että sillä on joka uskonnosta omaa. Eikä sillä nyt niin monta hukkoa tuolla asuussaatana. Yksi sillä on, mutta en tiedä sitten, että mistä se on, mutta ei kyllä niin monta, niin että sillä joka uskonnosta omaa hukkoa tuolla, niin ei. Kyllä sinne on pakko, niin jossa se nyt kussoo sekin. En tiedä, että kehtäkö on isommin ruveta ikinä puhumaan siitä. Kyllä mulla siihen niin aika terävät mielipitteet oiskin. Joihinkin uskon, että kunhan on varsin, niin vois olla sanottava. Teo. Eiköhän tämä ollut tässä, en minä pysty enempää juttuun. Ei vittu pysty nyt enempää, ei. Laakkaa tulla iltapäriin nyt. Vielä. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin lopettelemme tää.